Howdy ho, fuckers. Tervetuloa Dauntless Studioon part 2. Mennään ensin katsomaan, missä käydään pesulla välillä. Tai siis ei oikeastaan pesulla kertaakaan käyty välillä, on käyty saunomassa. Rentoutumassa, koska tää on kuitenkin aika rankkaa puuhaa. Niin. Täältä löytyy meillä sauna. Erittäin miellyttävä puusauna. 7 taitaa olla vähän viileä tällä hetkellä. Nimittäin tuo Niemisen Arin kanssa tässä vähän saunattu. Vähän taas mennä huuruu se linssi. Joo. Ei se varmaan haittaa. Se itse asiassa meni varmaan mun hengityksestä huuruun. Täällä saa nukkua jos haluaa tai jos ehtii. Ei oo oikeastaan hirveesti ehitty, koska on vaan soitettu niin helvetisti. Ja siinä on meidän kettoplasteri. Välillä on hyvä tulla vähän kuuntelemaan referenssilevyjä niin sanotusti. Niin. Täällä se tapahtuu ja tämmöstä musiikkia, suomi poppi ei saa mitään muuta soittaa täällä. Ja ilmeisesti hyviä ottoja tullut, koska siis jaloviinoahan saattaa vaan huikan, kun on tullut hyvä otto. Se on tyhjä, niin se tarkoittaa varmasti jotain hyvää. Mennään katsomaan vähän tuonne ylös, missä meidän tarkkaama ja studio ja kaikki muu. Huhhuh, ollaan puolivälissä. Mä oon ihan hengästynyt. Kato nyt mikä matka. Ja siis vasta puolivälissä. Ei oo helppo. No niin, ja sit lähdetään pumppaamaan. Riku huuteleekin siellä jo. Se missä se magic tapahtuu, eli ruoka tehdään. Mutta nyt on jotain mystistä menossa. Viemäri on hieman tukossa. Voisin väittää, että se on vähän tukossa. Mistä se niin? En ole varma, mutta vähän semmonen fiilis. Tämmöstä kiva oksennus täyttää. Joo, toi on kyllä tosi jees. Aa joo. Niin, siis tietysti. Tää on se paikka, mihin tullaan siinä vaiheessa, kun on saatu hyvä otto. Tää on niin sairas käsittämätön. Laitan tästä nyt pyöriin. Joo. Laitapa uudelleen mun. Ja biisi valmiiksi, niin siinä vaiheessa saa heittää merkin ilmoille, eli siis vähän pyrotekniikkaa. Eli aivan huikeita dynamiitteja. Ja sitten saattaa huikan. Tyhjä, eli taas kertoo siitä, että kaikki on ilmeisesti aika hyvin. Okei. Nää kattoo, mitä täällä tapahtuu. Joo, täällä on selkeästi tämmönen hyttyskarkotin
käsillä. Niin siis unohtamatta tietenkään grilliä. Täällä meidän studio. Täällä on ilmeisesti myös... hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Herra tuottajamme on myös herännyt tänne toimistoonsa vähän kirjoittelemaan. Hello. Rakkausrunoja varmaankin. Rakkausrunoille näyttää. No, Ville ei oikein tykkää näistä aamuista. Joo. Päivähän nyt on jo, mutta kuitenkin. Aika pahoin kyllä. Tää on se paikka, missä kaikki tapahtuu. Tässä soitetaan, tai yritetään ainakin soittaa. Ja that's it. That's it. Joo. Tossa mennä. Vanha kansa. Ne oli perse. Oli tää vitu pielessä vittu. Fuck off. Ottakaa offit käyttöön. Moido. Aika hämmentävä tilanne.